Kuopion numerolla 7, Joni. Vielä mennään jo päivän ensimmäisen kertaa selälle ja annetaan Jonille aplodeja. Aivan loistava vielä olla tällä kertaa selällään ja vedetään todella tunteella. Vetääkö Joni koko loppubiisi siellä selällään? Ei, kyllähän tulee kosiskelemaan yleisöä. Pääkin menee notkuun kuin rockerilla ikään. Katsotaan minkälainen loppuhuipennus tähän kappaleeseen saadaan. Hän lähtee käytävälle vetämään tämän loppusetin. Hän ilmeisesti kohdiskelee siinä vähän vääntäreitä. Sitten raikuvia apuoleja Jonille.